Tervetuloa avointen ovien luennolle Suomen Raamattuopistolle ja tervetuloa myös etäyhteyksien päähän. Siellä striimauksesta vastaa Andreas Tallqvist ja sen takia tänne osallistujia voi olla muitakin kuin tänne paikalle tulleita. Nythän on syyslomaviikko ja sen takia täällä paikalla Raamattuopiston omia opiskelijoita on tänään ehkä vähän vähemmän kuin tavallisesti, mutta ehkä meitä kaiken kaikkiaan on runsaasti. Minun nimeni on Timo Junkkaala. Mä olen Raamattuopiston säätiön eläkkeellä oleva toiminnanjohtaja. Ja voisi ehkä sanoa näin aluksi, että on aina mukava palata välillä rikospaikalle tai vanhalle työpaikalle, kun saa tulla tänne vielä muistelemaan menneitä. Aiheena on tänään kristillinen mystiikka ja luterilainen usko. Se on oikeastaan sekä hyvin, voisiko sanoa, vanha aihe sillä tavalla, että kristillistä mystiikkaa on ollut historian läpi, mutta toisaalta se on kai myös hyvin ajankohtainen aihe. Sen takia, että tällä hetkellä puhutaan aika paljon mystiikkaan liittyvistä kysymyksistä ja siitä, että mitkä niistä asioista liittyvät tai on liitettävissä jotenkin kristilliseen uskoon. Ja nyt yritämme sitten arvioida myös tämmöistä yleistä mystiikkaa ja kristillistä mystiikkaa ja arvioida niitä jotenkin sitten tämän luterilaisen uskon käsityksen valossa. Semmoinen tehtävä meillä on tässä tänään edessämme. Ajankohtaisuudesta voisi yksinkertaisesti luetella joitakin käsitteitä, vaikkapa jooga ja mindfulness. Ne on tuttuja käsitteitä, jotka tulevat usein vastaan. Aivan viime aikoina on ruvettu puhumaan Suomessa myös sellaisesta asiasta kuin kristillinen jooga, ja se on herättänyt paljon keskustelua. Näyttää siltä myös, että monet tämmöiset meditaatioon liittyvät asiat ovat tulleet ikään kuin rinnalle tai jopa korvaamaan jossain tapauksessa kristillistä rukousta. Saatetaan puhua hiljaisuudesta enemmän kuin rukouksesta, tai jos on tapahtunut jotakin dramaattista, niin on tapana pitää hiljainen hetki, vaikka kristityillä on perinteisesti ollut kyllä tapana puhua silloin Jumalalle asioita, jos jotakin vakavaa on tapahtunut. Kun nämä asiat on noussut pintaan, niin on ehkä erityisesti syytä kysyä, miten kaikki tällainen, mitä me nyt kohtaamme, niin miten se jotenkin sopii yhteen kristillisen uskon tai luterilaisen uskon käsityksen kanssa. Se on nyt siis meidän teemamme. Mä näytän tässä aluksi heti muutaman kirjan, jota mä oon tässä käyttänyt. Yksi on tämmöinen Maiju Lehmijoki-Karnerin kirja Kristillinen mystiikka, läntinen perinne antiikista uudelle ajalle. Ja vähän vanhempi kirja, mutta kirjastoista löytyy, jos kiinnostaa. Sitten tässä samassa paikassa on professori Jouko Martikainen muutama vuosi sitten pitänyt esityksen, joka oli otsikoitu Luther mystikoista suurin. Ja se on julkaistu Perusta-lehdessä vuodelta 2017. Muutenkin suosittelen Perusta-lehteä, jos haluatte vähän pintaa syvemmältä näitä uskon asioita tutkistella, kannattaa tilata. Santeri Marjokorpi on nykyisin siinä vastaava toimittaja ja hyvin tarpeellinen hyvä lehti. Ja sitten vielä kolmantena Uffe Grunborgin kirja Kristusmystiikka, joka on muutama vuosi sitten täältä Perussanoman kustantamana julkaistu. On siitä jo kymmenkunta vuotta, 2011 ilmestynyt. Sitten käytän tässä apuna myös yhtä kirjaa, jota mulle ei nyt tässä näyttää. Olavi Rimpiläinen kirjoitti 1977 julkaistun kirjan, jossa hän pohti juuri tätä kysymystä, josta lähdemme alkuosassa tässä liikkeelle. Eli mikä erottaa kristillisen meditaation tai kristillisen mystiikan itämaisesta, joka on esimerkiksi joogan ja tämmöisen taustalla niin kuin hindulaisesta mystiikasta. Tämmöisiä lähteitä tässä mulla on käytettävissä ja nyt ensimmäisenä pohdimme kysymystä, mitä tarkoitetaan mystiikalla? Sehän on vähän mystinen aihe. Yleensä mystiikalla tarkoitetaan jotain salaperäistä ja salamyhkäistä.
Ja näissä kirjoissa sanotaan, että mystikot ajattelevat niin, että ilmiöiden takana on jokin syvempi olemassaolon taso, joka on mahdollista kokea. Siis kaikki ei ole siinä, mitä me näemme, vaan on olemassa joku syvempi taso, joka voidaan sitten jollakin tavalla tavoittaa mietiskelyn tai jonkun avulla. Yleensä mystiikalla tarkoitetaan jumaluuden välittömään yhteyteen pyrkivää uskonnollisen elämän muotoa. Näinkin sitä määritellään. Etsitään yhteyttä Jumalaan ja ajatellaan, että jonkinlaisessa kokemuksessa voidaan saada tämmöinen syvempi yhteys Jumalaan tai jumaluuteen. Riippuu vähän siitä, mistä uskonnosta on kysymys. Mutta todetaan myös, että mystisen kokemuksen voi saada myös taiteellisen tai tieteellisen tämmöisen innoituksen vallassa. Tämän tyyppisiä asioita löytyy, kun noita kirjoja lukee. Erään sanakirjan mukaan mystiikka on henkilökohtaisen uskonnollisen kokemuksen välityksellä saavutettua välitöntä tietoa Jumalasta. Siis jotkut ajattelevat näin, että on saatavissa jotenkin semmoista välitöntä tietoa Jumalasta tämmöisen uskonnollisen kokemuksen kautta. Toisaalta, ja näin on sanonut dogmatiikan professori Seppo A. Teinonen aikanaan, että kaikki mystikot ovat yhtä mieltä siitä, ettei ihmisen luonnostaan tuntema minä ole hänen todellinen minänsä, joka paljastuu vasta mystiikassa. Eli siis yhtäältä etsitään yhteyttä Jumalaan tai jumaluuteen, toisaalta ihminen etsii ikään kuin omaa itseänsä tämmöisissä meditaatiokokemuksissa, pyrkii löytämään jotenkin semmoisen todellisen minänsä, kuka minä oikeastaan olen sisimmässäni ja syvimmältäni. Tämän tyyppisiä pyrkimyksiä tässä mystiikassa siis on. Ja ensimmäinen varsinainen kysymys sitten, jos olemme nyt suunnilleen kartalla, että mitä mystiikalla tarkoitetaan. Sanon jo tässä vaiheessa, että jos teillä tulee mieleen kommentteja tai kysymyksiä, niin tämän striimauksenkin takia toivotaan, että ne esitettäisiin luennon lopuksi. Mutta pitäkää mielessänne, niin käsitellään niitä sitten. Ensimmäinen varsinainen kysymys olisi sitten tämä, että miten kristillinen mystiikka eroaa itämaisesta. Ja tässä nyt seurailen jonkun verran tätä Rimpiläisen kirjaa. Hän otti silloin erityisesti kantaa sellaiseen silloin ajankohtaiseen transcendenttiseen mietiskelyyn, eli TM:ään. Jotkut meistä vanhempi polvi ehkä muistaa, aikanaan oli semmoisia itämaisen gurun kuvia Helsingin busseissakin ja mainostettiin tätä transcendenttista mietiskelyä. Se oli ajankohtainen silloin, kun Rimpiläinen tämän kirjoitti, mutta ajattelee, että nämä hänen näkökohtansa ovat ajankohtaisia edelleen, kun me pohdimme itämaisen mystiikan ja kristillisen mystiikan eroja. Ensinnäkin hän toteaa siinä, että kristinusko Jumalaa ei voi alistaa mielen tasapainon välineeksi, vaikka usko onkin hyvä lääke sekä ruumiille että sielulle. Siis kyllä meidän kristillisestä uskosta on meille paljon hyötyä mielellekin. Mutta hän sanoo, että toisin kuin tässä itämaisessa mystiikassa, jossa ikään kuin tämä jumaluus, jota tavoitellaan, siitä tulee ikään kuin väline, jotta ihminen saisi jonkun mielen rauhan. Kristillisessä uskossa Jumala ei voi olla tällainen meidän mielen rauhamme väline, vaikka uskosta häneen seuraisikin rauhaa sydämeen. Hän kirjoittaa näin, että kristillisen opetuksen mukaan meidän ei tule ensisijaisesti tavoitella Jumalan lahjoja, vaan Jumalaa itseään. Se mielen rauhakin on tämmöinen Jumalan lahja, mutta sitä ei ensisijaisesti tule siinä hakea. Toiseksi hän kirjoittaa, että kristillisessä meditaatiossa ei ole kysymys samanlaisten tai samanarvoisten kohtaamisessa, kuten tässä transcendenttisessä mietiskelyssä oli. Siinä siis ihminen ja tämä jumaluus, jota tavoitellaan, olivat niin kuin tämmöiset tasavertaiset parit. Sen TM:n mukaanhan ihmisen sisin ja maailmankaikkeuden luova äly olivat samaa olemusta.
ihmisen tuli niin kuin hakea tätä omaa itseänsä tästä maailmankaikkeuden ytimestä, siitä jumaluudesta. Mutta kristinuskon mukaan luojan ja luodun välillä on ratkaiseva ero. Ja Rimpiläinen jatkaa, että sitä enentää synnin tosiasia. Synnin, joka on turmellut ihmisen niin, että hänen voimansa ovat riittämättömät jumalayhteyden tavoittamiseen. Tämmöisessä itämaisessa mystiikassa ja meditaatiossa on semmoinen samantasoisuuden kuvio, ja se ei sovi tähän siihen ajatukseen, joka on kristillisessä uskossa, että tässä ihmisen ja Jumalan välille tarvitaan välittäjä, Jeesus Kristus. No kolmas ero on siinä, että kristinuskon mukaan Jumalan ja ihmisen yhteyden luomiseen tarvitaan Jumalan sanaa ja sakramentteja, toisin kuin tämmöisessä itämaisessa uskonnollisuudessa, jossa ihminen pääsee samanlaisuutensa ja samanvertaisuutensa perusteella välittömään yhteyteen alkuperäiseen maailmankaikkeuden luovaan älyyn, niin kuin he sanoivat. Kristillinen meditaatio taas nousee Jumalan sanasta, joka välittää kolmiyhteisen Jumalan läsnäolon ja voiman. Ja sitten hän on esittänyt vielä neljännen eron. Kun tämmöisessä itämaisessa uskonnollisuudessa elämyksestä palataan arkeen mielikoottuna ja rauhoitettuna, niin he väittävät, että kun on aikansa meditoinut tai harrastanut tämmöistä, niin sieltä lähtee sitten rauhallisena ja mielitasapainossa arkeen. Niin hän sanoo, että kristitty mietiskelijä palaa harjoituksestaan sitoutuneena kuuliaisuuteen Jumalaa kohtaan. Se ei välttämättä ole aina tämmöinen, jossa mieli edes rauhoittuu. Se voi olla, että siinä kristitty voi joutua kieltämään itsensä, toiveensa, tarpeensa ja haaveensa ja järkeilynsä Jumalan joskus käsittämättömän tahdon edessä. No nämä on siis tämmöisestä kristillisen mietiskelyn aakkosia kirjasta nämä näkökohdat, jossa no Rimpiläinen, niin kuin tämän kirjan nimi on, kristillisen mietiskelyn aakkosia, hän esittää siinä sitten kaksi tämmöistä kristillisen mietiskelyn tai meditaation mallia, jotka on kirkon historiasta tuttuja. Ensimmäinen on rukousmeditaatio. Ja hän vakuuttaa, että rukoushuokauksen toistaminen, sen siunaus on ilmeinen. Hän lainaa tässä tätä erityisesti ortodoksissa perinteessä tuttua, tietysti Raamatusta jo tuttua, mutta siellä paljon käytettyä lyhyttä Jeesus-rukousta. Herra Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua syntistä, jota toistamalla monet ortodoksihurskaat ovat ikään kuin tämmöistä omaa meditaationsa käyneet. Rimpiläinen kirjoittaa, että tämän rukousmeditaation avulla kanavoimme Jumalalle tiettäväksi päivän mittaan ilomme ja surumme, kiusaukset, lankeemukset ja voitot. Ja hän lainaa erästä tämmöistä Pyhä Simeon tessalonikalaista näin. Se on siis paitsi rukous, myös uskon tunnustus, tämä Jeesus-rukous, joka johtaa yllemme Pyhän Hengen ja jumalalliset lahjat, puhdistaa sydämen ja ajaa ulos pahat henget. Se on Jeesuksen Kristuksen läsnäolo sisimmässämme ja hengellisten ja jumalallisten ajatusten lähde. Eli jos me toistamme tämmöistä keskeistä rukousta tai sitten Isä meidän rukousta tai omia rukouksiamme, niin me saamme uskoa, että siinä Jumala on läsnä meidän luonamme. Rimpiläinen osoitti tuntevansa tämmöisen ortodoksien kirkon rukouselämää kuvaamalla, kuinka siinä Jeesuksen rukous etenee rukouksen toistamisesta ymmärrykseen ja lopulta kokemukseen, jossa Jumalan läheisyyden tunto täyttää mielen. Hän jatkoi, että kristitty mietiskelijä tietää, että Jumala on todellinen silloinkin, kun meillä ei ole elämystä hänestä, ja että hänen apunsa toimii, vaikka ei ole välitöntä kokemusta tai havaintoa siitä. Näin Jumala kasvattaa meitä lepäämään koko painollamme hänen varassaan, ei kokemusten varassa.
Syvän masennuksen tilassa lyhyen rukouksen toistaminen on usein ainoa mahdollisuus, jos ei jaksa oikein muuta. Mutta se voi nostaa mielen kadotuksen kuopasta. Sitten hän kirjoittaa, että tämä raamattu meditaatio, eli toinen kristillisen meditaation muoto, on ehkä luterilaisille helpoin kokea niin kuin omakseen. Luther kehotti raamatun lukijaa kiertelemään ja puistelemaan raamattua kuin omenapuuta, kunnes sieltä saa kaiken talteen. Hän suositteli, että ensin etsii rauhallisen paikan ja rukoilee Jumalan läsnäoloa ja puhutelluksi tulemisen armoa omin sanoin tai rukouskirjan avulla, ja sitten lukee rauhallisesti pysähdellen ja mieleen painaen raamatun tekstin. Hän jatkaa, että lukemisen jälkeen teksti pannaan pois ja muistellaan sitä yksityiskohtaisesti. Sitten eläydytään tekstin tapahtumiin. Yritetään nähdä tapahtumat ja kuulla sen äänet. Kun kertomus näin elää meissä, me lopuksi koetamme ammentaa siitä sen hetkiseen elämäntilanteeseemme anteeksiantamusta, nuhdetta, apua, neuvoa ja toivoa ja Herran tahtoa toteutettavaksi. Ja sitten me muutamme tekstistä nousevat asiat rukoushuokauksiksi. Tämä on hänen ohjeensa raamattu meditaatioon. Joskus kannattaisi miettiä tämän tyyppistä ikään kuin mallia sen oman raamatun lukemisen tueksi, että lukemisesta tulisi ehkä jotenkin selvemmin semmoinen pysäyttävä kokemus, jos siinä ensin rukoilee Jumalan läsnäoloa ja puhutelluksi tulemista ja sitten tällä tavalla käy tekstiä läpi, että se alkaisi ikään kuin elää itsessä ja lopulta muuttua sitten rukoukseksi. Että mitä kaikkea se teksti sitten puhuu meille nuhdetta ja neuvoa ja antaa lohdutusta ja apua. Jumalan sana siis vaikuttaa, vaikka emme sitä koe. Tämä raamattumeditaation ei siis tarvitse olla monimutkaista. Rimpiläinen vakuuttaa siinä myös, että Jumala voi antaa armossaan vaatimattomiinkin puitteisiin runsaimmat lahjansa. Ja hän muistuttaa, että tärkeintä on lukutottumuksista kiinni pitäminen. Kaikilla meillä on varmaan kokemusta siitä, että me on aloitettu joku tämmöinen säännöllinen raamatun lukeminen aamuisin tai mikä aika meille parhaiten sopii, ja sitten joskus huomaamme, että se on jäänyt. Ja joku semmoinen tapa pitäisi löytää, joka tapakin jo varjelisi sitten sitä käytäntöä niin, että se säilyy. Joku säännönmukaisuus. Ja olennaista on tietysti muistaa se, että Jumalan sana vaikuttaa, vaikka emme sitä koe. No, tässä kristillisessä mystiikassa on historian aikana ollut erilaisia vaiheita. Varhaisen kirkon askeettisesta traditiosta alkaen, eli silloin kun tämmöinen munkkilaisuus syntyi, niin meditaatio oli aika tämmöistä askeettista, siis vetäydyttiin johonkin autiomaahan ja pidättäydyttiin syömisestä ja juomisesta ja muuta. Että siinä oli semmoisia ankaria piirteitä, kun haluttiin erottautua tästä maailmasta. Sitten vähitellen tästä kasvoi varhaisella keskiajalla tämmöinen luostarihengellisyys, eli nämä, jotka halusivat vetäytyä hiljentymään ja keskittymään Jumalaa ja Jumalan sanaa, niin he sitten kokoontuivat yhteen ja muodostui tämmöisiä luostareita. Ja siitä sitten myöhäiskeskiajalla kasvoi tämmöinen elämykselliseen Kristuksen kärsimykseen ja hänen seuraamiseensa keskittyvä mystiikka, josta ehkä jotkut ovat lukeneet kirjojakin, joku Tuomas Kemppiläisen Kristuksen seuraamisesta on näitä myöhäisen keskiajan tuotoksia siitä, millaista meditaatiota silloin harjoitettiin. Mielenkiintoista on, että näissä mystiikan kirjoissa esitellään sitten, sanotaan, että tämmöinen pyhän hengen mystiikka on vasta oikeastaan yleistynyt 1900-luvun alusta saakka, että tämmöisessä helluntalaiskarismaattisessa kristillisyydessä on paljon tämmöisiä mystiikan piirteitä,
jossa korostuvat juuri semmoiset vähän yliluonnollisetkin asiat ja Jumalan erikoiset lahjat. Ja että tämä eräänlainen pyhän hengen mystiikka on nyt sitten tämmöistä meidän aikamme mystiikkaa karismaattisessa liikkeessä. No tämä luostarihurskaus oli niin kuin se, mikä oli oikeastaan se uskonpuhdistuksenkin tausta. Lutherhan oli augustiinolaismunkki, hän oli vuonna 1505 mennyt luostariin ja pyrki siellä sitten sillä hurskaudella, jota siellä harjoitettiin sitten löytämään armollisen Jumalan, niin kuin muistamme. Tässä on hiukan tarkemmin sitä, minkälaista se luostarihurskaus silloin myöhäisellä keskiajalla oli. Siinä pyrittiin niin kuin syvempään kristilliseen elämänmuotoon. Eräänlaiset syventymispäivät, jos ottaa näitä meidän termejämme. Erityisesti benediktiini luostareissa hioutui tämmöinen nelivaiheinen kaava. Lektio, meditaatio, oraatio, kontemplaatio, joka siis eteni tästä Raamatun lukemisesta, sitä on tuo lektio, sen mietiskelyyn, meditaatioon ja sen sisäistämisen kautta sitten rukoukseen, jota tuo oraatio on. Päämääränä ollutta tämmöistä kontemplaatiota on vaikea määritellä ja suomentaa, mutta sitä on kuvattu vapaana, sanattomana rukouksen tilana, johon saattoi sisältyä mystisiä kokemuksia. Mystinen kokemus ei siis ollut vain tämmöistä häilyvää tunteen aaltoilua, vaan määrätietoisen älyllisen ponnistelun tulos. 1500-luvulla elänyt espanjalainen karmeliittasäätökunnan uudistaja Teresa Avilalainen, jonka tekstejä on suomennettukin ihan viime aikoinakin, kuvasi omaa kokemustaan niin, että saatettuaan rukoillessaan Kristuksen läsnä olevaksi, hänelle tuli odottamatta niin voimakas tunne Jumalan läsnäolosta, ettei hän voinut enää epäillä Jumalan olevan hänessä. Sielu tuntui olevan kokonaan itsensä ulkopuolella. Siis tämmöisiä kontemplaation kokemuksia sitten on kuvanneet nämä mystikot. Ja nyt se meidän kysymyksemme tämän edessä on se, että miten tämä Luther ja luterilainen usko tähän nyt sitten suhtautuu. Tätä nyt sitten tässä tarkastelemme. Luther, oliko hän mystiikan torjuja vai suurin mystikko? Tiedämme, että nuori Luther, siis ennen varsinaisesti tämmöistä uskonpuhdistuksen murrosta, joka on usein sijoitettu sinne vuoteen 1518 tai niille vaiheille, niin Luther arvosti keskiajan mystiikkaa. Hän julkaisi saksan kielelläkin jotain näitä teoksia, Johannes Taulerin teoksen ja Theologia Deutsch-kirjan. Mutta myöhemmin hän myös ankarasti kritisoi tiettyjä mystiikan, keskiajan mystiikan piirteitä. Yhtäältä hän irtautui siitä, toisaalta kuten Jouko Martikainen siinä yhdessä esityksessä sen sanoi, niin Lutheria voidaan pitää myös mystikoista suurimpana. Ja nyt mä yritän tätä hahmottaa, että missä asioissa ja miten tämä hahmottuu, tämä luterilaisen uskon näkemys tässä. Aika usein, kun lähdetään tarkastelemaan Lutherin näkemystä, niin lainataan Galattalaiskirjeen selityksestä, joka on Lutherin niitä pääteoksia. Jos joku vielä jaksaa lukea sen vanhan Galattalaiskirjeen selityksen, niin onnittelen siitä, se on suurenmoinen teos. Sieltä lainataan usein tämmöistä kohtaa. Se on vähän eri käännöksissä eri tavalla, mutta tämä taitaa olla Martikaisen käännöstä nyt, tai mistä hän sen lienee lainannut. Kristillinen usko on sydämen varma luottamus ja luja suostumus, jolla Kristukseen tartutaan kiinni. Kristus on nimittäin uskon kohde, mutta ei ainoastaan kohde, vaan niin sanoakseni itse uskossa Kristus on läsnä. Usko on nimittäin sellaista tietoa, eli pimeyttä, joka ei näe mitään. Kuitenkin tässä pimeydessä istuu valtaistuimella Kristus, jonka usko pitää sisällään.
Se on jo hiukan mystinen ilmauskin ja monipolvinen, mutta olennaista on, että siinä sanotaan, että kun me turvaudumme Kristukseen, niin siinä uskossa Kristus on jo läsnä meissä. Galattalaiskirjeessähän on se Paavalin sana, että en enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Se on tässä hyvin lähellä tässä luvussa 2 myös. Mutta Luther korostaa siis sitä, että tämä usko on toisaalta siis tätä tarttumista Kristukseen, mutta toisaalta se on pimeyttä. Eli että se ei oikeastaan näe mitään. Kun nämä kontemplaation kannattajat siellä keskiajalla nimenomaan puhuivat siitä, että tapahtuu tämmöinen valaistuminen ja tämmöinen Kristuksen läsnäolon tunto toisella tavalla. Tässä Lutherilla on siis sekä tämä, että Kristus on läsnä, mutta että se on kuitenkin kätkettyä tai pimeyttä. Tätä yrittää selittää tuo Martikainen edelleen tällä tavalla, että hän puhuu tämmöisestä mahdikkaasta salaisuudesta, joka yhdistää huokauksen ja tempaamisen. Nämä on erikoisia ilmauksia. Usko siis tarttuu kiinni Kristukseen, suostuu ja luottaa häneen yli kaiken. Pimeydessä Kristus tunkeutuu uskovaan, joka ei näe häntä. Ei näe muuta kuin pimeyttä, siis ei näe Kristus. Näkee vain pimeytenä, niin se siinä sanotaan. Tämä pimeys on kuitenkin mahdikas salaisuus, tämä on Martikaisen kieltä, joka ottaa valtaansa, mutta samalla koettelemus, joka saa huokailemaan. Hän käyttää tämmöisiä latinan ilmauksia kuin simul gemitus et raptus. Ja sanoo, että se on niin kuin samanaikaisesti siis tämmöinen, voisiko sanoa, ahdistunut huokaus. Ehkä oman syntisyyden tähden Kristuksen puoleen siinä pimeydessä. Ja toisaalta siinä temmataan sitten myös niin kuin tähän uskon iloon. Se on kahtalainen yhtä aikaa jotenkin. Siinä ei ole pelkästään tämmöinen ikään kuin valaistumisen kokemus ja jumalayhteyden saaminen, vaan siinä on samalla tämä huokauspuoli. Ennen kuin mä niin kuin yritän koota tämän sitten yhteen lopuksi, että mitä kaikkea tästä luterilaisesta uskosta nyt voisi, millä näkökohdilla siitä näkökulmasta niin kuin arvioidaan tätä meditaatiota, niin otan vielä toisen tämmöisen lähtökohdan. Jos yksi lähtökohta on tämä Galattalaiskirjeen kohta ja sen erikoinen selitys uskosta myös pimeytenä ja ahdistuksena. Toinen tämmöinen lähtökohta löytyi tuosta Grunbergin kirjasta. Hän otti koko kirjansa teemaksi, tämän Kristusmystiikka teemaksi, tämmöisen Ulla Wallensteinin sanan, joka löytyy tämän Wallensteinin kirjasta Unelma vapaasta tahdosta. Ja tässä on lainaus sieltä. Jumala itse asuu minussa, kun tunnustan hänet ulkopuolellani. Hän vaikuttaa minussa sanan kautta, joka on ulkopuolellani. Uskoni elää ulkopuolisesta sanasta. Hän ja minä yhdistymme salaiseksi ja hengelliseksi kokonaisuudeksi, koska näen hänet aina minusta erillisenä. Tässä on jotain samaa semmoista niin kuin, sanoisiko paradoksia tai jännitettä kuin tuossa huokauksessa ja tempauksessa, eli uskossa ja pimeydessä. Tässä se on sanottu näin, että Kristus on minussa, kun minä uskon häneen ulkopuolellani. Kun minä uskon häneen sanassa, niin hän on minussa. Jos minä alan tavoitella häntä niin kuin minuun toisella tavalla, niin se ei onnistukaan enää. Vaan minun tulee uskoa häneen sellaisena, kun Jumalan sana hänet ilmoittaa. Silloin hän uskossa on läsnä minussa. Mutta vain silloin, kun minä uskon häneen sanassa. Semmoinen lähtökohta. Tähän liittyy tämmöinen niin kuin jännite tai paradoksi, että Jumala jää ilmoitettunakin kätketyksi. Siis Jumala ilmoittaa itsensä Raamatussa, mutta hän ilmoittaa itsensä myös salattuna Jumalana. Kun Jumala ilmoittaa salaisuutensa, se jää samalla kätketyksi. Tämä on merkillinen
merkillinen tosiasia, jonka luulen, että moni uskon kilvoittelija on joutunut kokemaankin. Jumala ilmoittaa itsensä siis vastakohtanaan. Kun Jumala syntyy tähän maailmaan Jeesuksessa, niin hän syntyy pieneksi lapseksi seimeen. Siinä on jo tietty tämmöinen kummallinen paradoksi. Tämä Jumala kätkee voimansa Golgatalla niin, että kukaan ei näe Jumalan valtaa. Samalla kun synti sovitetaan ja kuolema voitetaan, niin näyttää siltä niin kuin se olisi tappio. Alkukirkon ajoista saakka on ollut pilkkaa, jotka on pilkannut tätä, että heidän Jumalansa on ristillä kuoleva rikollinen. Tälle Jumala on ikään kuin altistanut itsensä kätkemällä voimansa. Ja kun pääsiäisaamuna kuolema voitetaan, Jeesus nousee haudasta, niin ei ole mitään todistajia paikalla. Sinne ei kutsuttu keisaria eikä ylipappeja katsomaan, kun se tapahtuu. Vaan se tapahtuu niin, että se voima kätketään. Ja jotain samaa on siinä, että aarre on meillä saviastiassa, ettei edes näyttäisi siltä, että tämä voima tulee Jumalasta. Sehän ei tietenkään ole Jumalasta se, mitä meissä on se, tai se meidän voimamme on vaatimatonta ja mitätöntä juuri siksi, että me tietäisimme, että se on salattua ja kätkettyä. Ei vain maailman silmiltä, vaan usein myös meidän silmiltämme. Jumalan kaikkivaltius tulee ilmi voimattomuutena. Siksi Paavali puhuu siitä, että Jumalan voima tulee täydelliseksi heikkoudessa. Tätä Luther kutsuu ristin teologiaksi, että Jumala kätkee voimansa ristin alle. Ja se oli totta silloin, kun Jeesus oli täällä, ja se on totta yhä meidän elämässämme. Kuinka me joskus toivoisimmekaan, että se olisi toisin, että tämä maailma näkisi, että se Jumala, johon me uskomme, on todellinen ja kaikkivaltias. Mutta sitä meille ei ole suotu. Risti on huippukohta Jumalan kätketyssä ilmoituksessa. Tämmöisistä ikään kuin paradoksaalisista lähtökohdista lähdemme nyt niin kuin kokoamaan sitä, että miten luterilainen usko eroaa keskiajan mystiikasta. Tai miten tämän luterilaisen uskon näkökulmasta pitäisi arvioida sitä keskiajan mystiikkaa. Jotainhan sieltä on tietysti otettu mukaan, siis tämä tämmöinen raamattu meditaatio tai muu, tai rukouselämä. Tietysti se on mukana kaikessa kristillisessä uskossa, mutta siinä on tietty näkökulman ero, joka on hyvä havaita tai tunnistaa. Luther oli toki suuri mystikko ainakin siinä merkityksessä, että hän tunnusti Kristusyhteyden suureksi salaisuudeksi. Sehän on jo mystiikkaa. Yhteys Kristukseen on mysteeri, joka ei paljastu meditoimalla eikä aukene kontemplaatiossa, niin kuin nämä jotkut opettivat. Yhteys Kristukseen on ja tulee jäämään mysteeriksi, suureksi ja käsittämättömäksi asiaksi. Se ei ole käsittämätön vain sokealle ja pahalle maailmalle, joka ei kykene ajattelemaan tai ymmärtämään mitään näistä ylevistä jumalallisista asioista, vaan se on käsittämätön myös Jeesuksen rakkaille opetuslapsille silloin aikanaan ja yhä vielä. Heillä on tarpeeksi tekemistä, kun he opettelevat uskomaan ja vakuuttamaan itselleen, että vaikka he olisivat miten kauan tekemisissä näiden asioiden kanssa, saarnaisivat niistä ja tavoittelisivat niitä, ne jäävät salaisuudeksi tässä elämässä. Tähän tapaan Luther tästä puhuu. Toiseksi ihminen ei muutu jumalalliseksi, vaan hänet armahdetaan. Luterilaisessa mystiikassa ihminen ei pyri pääsemään eroon itsestään ja julistautumaan jumalalliseksi. Ihmisen olemus ei muutu jumalalliseksi. Luterilainen vanhurskauttamisoppi, jonka mukaan meidät julistetaan vanhurskaiksi Kristuksen tähden, ja joka perustuu lain ja evankeliumin oikean suhteen ymmärtämiseen,
se on, kuten toi Kruunholm sanoo, sellainen luterilainen perintöhopea, joka täytyy puhdistaa uudelleen. Itse asiassa hän, tämä Kruunborg, sanoo siinä, että se on luterilainen ja roseniolainen perintöhopea, joka täytyy puhdistaa uudelleen. Tämä edellä mainittu nelijako, lektio, rukous, meditaatio, kontemplaatio oli tietysti augustinilaismunkki Lutherille tuttu. Hän rakensi sille pohjalle, mutta muutti sitä Raamatun tekstin lukemisen kautta, joka oli luonnollisesti hänelle tärkeä, niin että hän jätti tämän kontemplaation sieltä lopusta pois, sen valaistumisen. Ja sen sijaan hän toi sitten ahdistukset ja nämä huokaukset, tunnon vaivat. Ne kuuluvat tähän kristilliseen meditaatioon ja Jumalan kohtaamiseen. Ristin viisaus on kykyä myrskyn ja kuoleman ja helvetin pimeyden keskellä uskoa, että se Jumala, joka näyttää hylkäävän sinut, on suojaava kilpesi. Se on sitä, että voit uskoa auttajanasi Jumalaan, joka tuntuu vainoavan sinua, että voit uskoa pelastajanasi Jumalaan, joka vaikuttaa tuomitsevan sinut. Hengellinen kokemus opettaa, että juuri tuska Jumalan poissaolon kokemuksesta on ilmaus Jumalan läsnäolosta. Tämä tuska on merkki Pyhän Hengen voimasta ja Jumalan asumisesta meissä. Tähän tapaa Luther opettaa. Neljänneksi tämä luterilaisen uskon näkökulma on jyrkkä ei sille, että Kristusyhteys perustuisi ihmisen omille suorituksille. Keskiajan mystiikan ongelma oli siinä, että Kristusmystiikassa saatava lahja tehtiin riippuvaiseksi uskovan suorituksesta. Ja tämä sanaton kontemplaatio tuli päämääräksi vain tietyille erityisen hurskaille kristityille. Oli vähän niin kuin kahden tason väkeä, niitä, jotka ylittivät tässä meditaatiossa siis sinne perille saakka ja jotka sanoivat kohtaavansa Jumalan, kokevansa Jumalan läsnäolon tämmöisenä riemullisena valaistumisena. Ja sitten oli tavallinen kansa, jolle se ei jotenkin ollut mahdollista. Piti vetäytyä luostariin tai johonkin erityiseen harjoittamaan hartiutta, jotta tämä tulisi mahdolliseksi. Nyt Raamatun ja luterilaisen opin mukaan ei ole olemassa tällaista kahdenlaista väkeä, vaan on kaikki, jotka joutuvat huokaillen turvautumaan vapahtajaan. Jyrkkä ei kaikelle, mikä perustuisi ihmisen omille suorituksille. Tässäkin on kysymys armosta ja lahjasta. Jyrkkä ei kaikille itse valituille teoille, jossa eri vaiheiden kautta ikään kuin hengellisen syventymisen, mietiskelyn ja tietoiseksi tulemisen kautta edetään. Tässä yhteydessä toi Kruunborg käsittelee myös sellaista nykyajan ilmiötä, jossa ikään kuin pyritään kokemaan tämmöinen erityinen Jumalan läsnäolon kokemus ylistys musiikin avulla. Ja hän sanoi, että emme voi saada yhdistymistä Jumalan kanssa rukouksillamme, emme myöskään ylistyksen avulla. Ei tule manipuloida seurakuntalaisten mielialaa. Jumala on meitä yhtä lähellä seurakunnan rukouskokouksessa ja ylistyslaulukonsertin hurmiossa kuin silloin, kun tunnemme tyhjyytemme ja syntisyytemme, hän kirjoittaa. No sitten viides kohta on tämä, että Jumala ei löydy ihmisen sisimmästä sielun pohjasta. Siis ei ole niin, että meillä olisi täällä sielun pohjassa joku sellainen jumalallinen, joka pitäisi löytää ja jonka pitäisi löytää yhteys Jumalaan, vaan mitä pitemmälle täällä mennään, niin sitä synkemmältä näyttää. Se on tämä kristillisen uskon ja luterilaisen uskon näkemyksen näkökulma. Tuon Kruunborgin mukaan on epäraamatullista puhua, että Jumala asuisi sielussa. Keskiajan mystikoiden esimerkiksi mestari Eckhartin ajatus oli, että syvällä sielun pohjassa olisi jumalallinen
olemuksen ydin, jota synti ei koske, joka on sopusoinnussa Jumalan kanssa. Se ei ole kuitenkaan raamatullinen eikä luterilainen näkemys. Ja Luther ei niinkään puhu Jumalan ja ihmisen yhdistymisestä rukouksessa tai kokemuksesta, jossa Jumalan ääni kuullaan hiljaisuudessa, vaan hän puhuu tästä uskossa omistettavasta Kristuksesta pimeyden keskellä. Kaiken kaikkiaan Kristusyhteys ei tämän luterilaisen uskon näkemyksen mukaan ole varsinaisesti tunne tai kokemus. Pikemminkin se usein tapahtuu, toteutuu vastoin näkemistä, kokemista ja tunteita. Nämä ovat nimittäin ne merkilliset ehdot, joiden alaisuudessa kristityn on elettävä. Me omistamme elämän ja vanhuskauden, mutta emme näe tai tunne sitä, kirjoittaa Luther. On tietysti onnellista, jos joskus näkee ja tuntee, mutta hän sanoo tämän siksi, että se ei ole se perusta, jolla me saamme uskoa tähän Jumalan hyvyyteen tai Jumalan läsnäoloon, se, että olemmeko kokeneet tai tunteneet, koska silloin me ajaudumme sitten harhaan näiden kokemusten etsinnässä. Kaiken kaikkiaan olennaista on, että ei tule keskittyä itseensä ja itse tutkisteluun. Sitäkin tarvitaan, mutta se ei ole se varsinainen päämäärä ja pointti, koska sieltä täältä sisältä ei kuitenkaan löydy se varsinainen ydin. Pyhityksen ideahan on, että meidän pitäisi lakata keskittymästä itseemme ja tuhoisaan itse tutkisteluun. Pyhitystä ei nähdä peilistä. Meidän tulisi keskittyä Jumalan sanaan ja lähimmäisten palvelemiseen. Siinä tapahtuu sitten tätä oikeaa kasvua ja pyhitystä tällä tavalla. Jumala ei löydy hiljaisuudesta eikä ihmisten ajatuksista. Luther ei ihaile tätä kontemplaation sanatonta rukousta, vaan torjuu sen. Hän kirjoittaa, kenenkään ei tule luottaa sydämessään sellaiseen, että hän rukoilisi ilman sanoja. Jumalaa ei voida löytää hiljaisuuden takaa tai meidän ajatuksistamme, kuten näissä nykyajankin jossakin mystikojen kirjoissa opetetaan. Sen sijaan Jumala on itse valinnut ne paikat, joissa hänet kohdataan. Ja ne ovat Jumalan sana ja sakramentit. Vaikka Kristus on kaikkialla, me emme voi tavoittaa häntä missä tahansa. Jumala on toki joka paikassa, mutta on eri asia, jos hän on siinä juuri sinua varten. Hän antautuu löydettäväksi vain niissä paikoissa ja niillä tavoilla, joihin hän on sitoutunut sanansa ja lupauksensa kanssa ja sanonut, täältä löydät minut. Jumala on siis valinnut ajan ja paikan, jossa voimme kohdata Kristuksen pelastajana. Kolme ulkoista ja objektiivista välittäjää, sanan, kasteen, ehtoollisen. Lutherin mukaan voidaan myös sanoa, että on vain yksi sakramentti, Kristus ja evankeliumi syntien anteeksi antamisesta. Ja kolme sakramentaalista merkkiä sitten. Sakramentti on Jumalan näkymätöntä armoa näkyvässä muodossa, kuten Augustinus sen ilmaisi. Tällä tavalla tämä ohjaa meidät siis siihen, että Kristus on meissä, kun me uskomme hänen ulkopuolellamme sanassa. Saamme olla varmoja, että kun me turvaudumme sanan lupauksiin ja uskomme niihin, silloin me olemme osallisia Jumalan valtakunnasta ja Kristus asuu uskon kautta meissä. Tuntui, miltä tuntui. Se on yhtä varmaa, yhtä todellista kuin se, että me olemme tänään ehtoollispöydässä nauttineet Kristuksen itseemme. Se on varmaa ja todellista, vaikka se ei ole silmin ja kokemuksin havaittavaa. Ehkä sen varmuus on juuri siinä, että se ei ole meidän mitattavissamme kokemuksillamme ja tunteillamme. Tähän tapaan olen tätä nyt tutkistellut ja voisi sanoa, että tähän nyt päätän luentoni. Kiitämme etäyhteyksissä mukana olleita. Striimi päättyy nyt tähän.